No niin, loistavaa. SKEM on tehokkuuden perikuva, voitaneen kai sanoa tässä vaiheessa, kun päästään tällaisella aikataululla liikkeelle. Pidetään momentti liikkeessä ja lähdetään puhumaan kysynnän joustosta. Kysynnän jousto on sellainen kokonaisuus, joka nivoo yhteen hyvin monta niistä ratkaisuista, jotka luovat älykkäät sähkömarkkinat ja myöskin sitä kautta sen älykkään sähkömarkkinan, joka mahdollistaa joustavat sähkötuotteet loppukuluttajille, tehokkaan energiajärjestelmän, joka tuottaa ja jakaa meidän energian tässä kansallisessa energiajärjestelmässä hyvin. Joten uppoudutaan pikkasen tarkemmin siihen, mitä kysyntäjousto on. Kysyntäjousto siis. Tyypillisesti ajatellaan, että se on sitä, että otetaan ja vähennetään sähkön kulutusta jossain kohteessa. Mutta SKEM-ohjelman kuluessa havaitsimme, että kysyntäjousto on paljon muutakin. Kysyntäjousto on kokonaisuus, jossa mietitään sitä, miten voidaan joustaa sähköjärjestelmässä, energiajärjestelmässä. Ja kun puhun energiajärjestelmästä, tarkoitan myös muita energiamuotoja, koska meillä Suomessa esimerkiksi tehdään paljon yhteistuotantoa, jolloin se, miten joustamme sähköjärjestelmässä, vaikuttaa siihen, miten kokonaisenergiaa käytetään ja tuotetaan esimerkiksi lämmöntuotannossa. Muut energiamuodot ovat siis osa kysyntäjoustoa. Kysyntäjousto on toki sitä, että ohjataan kulutusta, mutta se on myös sitä, miten allokoimme tuotantoa. Ja kun tuotanto älykkäässä sähköjärjestelmässä ei olekaan enää pelkästään siellä suuressa tuotantolaitoksessa jossain siellä kaukana, vaan se on lähellä, se on siellä kohteessa, niin kysyntäjousto, Holistic Demand Response, tarkoittaa myöskin sitä, että mietitään, miten järkevästi allokoidaan se paikallisesti saatavilla oleva tuotanto niin, että voidaan hyödyntää sitä paikallista sähköverkkoinfrastruktuuria, mikä on saatavilla. Meidän sähköverkkojärjestelmämmehän on aikanaan vuosikymmenten aikana rakennettu keskitettyä tuotantoa ja jakeluverkkojen avulla keskitettyä kulutusta varten. Murros on tapahtumassa tässä, ja siihen tarvitaan sitä joustavuutta, jonka kysyntäjousto luo. Meidän energiajärjestelmämme on sen tyyppinen, että sen täytyy olla tasapainossa. Erityisesti sähköpuolella kulutuksen ja tuotannon täytyy kohdata. Me olemme tottuneet siihen, että me säädämme tuotantoa siten, että se kulutus, mikä milloinkin on olemassa, saadaan täytettyä. Tähän on tulossa muutos. Miksi? Uuden uusiutuvan energian tuotannon marginaalikustannus on 0. Ei ole mitään järkeä olla käyttämättä tuotantoa. Se tarkoittaa sitä, että meidän energiajärjestelmän perusta onkin, miten osuttaa kulutus siihen saatavilla olevaan tuotantoon, jotta voidaan käyttää hyväksi mahdollisimman hyvin uusiutuvat energiaresurssit. Jos katsotaan, millä tavalla tämä infrastruktuuri on toiminut, niin me olemme lähteneet siitä, että meillä on keskitettyjä suuria tietovirtoja, joiden avulla optimoidaan suuria hankintalinjoja, suuria kaupantekorakenteita. Nyt olemme tilanteessa, jossa meillä on pieniä tietovirtoja, tarkempia tietovirtoja. Näitä käyttämällä muodostuu uudenlaisia kaupantekomahdollisuuksia, muodostuu uudenlaisia palvelutuotteita, eli siirrymmekin aggregoinnin avulla rakennettavaan kaupantekomalliin. Älykäs kohde on se perusta, jolle Holistic Demand Response rakentuu. SKEM-ohjelmassa me olemme tutkineet näitä älykkäitä kohteita asiakkaiden näkökulmasta, miten siellä käyttäydytään, miten siellä halutaan toimia, mitä mahdollisuuksia on. Sen lisäksi me olemme tutkineet erilaisia teknologioita. Suomi on maailman ainoa maa, jossa älymittarit on viety jokaiseen kohteeseen ja energiajärjestelmä joka päivä tasaa itsensä niiden tietojen perusteella. Sitä ei tapahdu missään muualla. Samalla meillä on jo nyt 1000 megawattia säädettävissä olevaa lämmityskuormaa, joka on meidän normaalissa yöpäiväsähkörakenteessa kiinni tänä päivänä. Älymittarit mahdollistavat näiden ohjauksen uudella tavalla. Kohteissa on paljon potentiaalia kysyntäjouston lisäksi myös energiansäästöön ja älykkääseen asumiseen. Yksittäinen älymittari ei tällaista voi mahdollistaa. Siksi meillä SKEM-ohjelmassa on ollut mukana myöskin
älykkäitä kohteeseen vietäviä laitteita, jotka tekevät sen, että ohjattavuus on parempi ja palvelutuotteiden kirjo voi olla laajempi. Uutta liiketoimintaa muodostuu. Sitten me olemme tutkineet, millä tavalla me pystymme tätä älylaitteiden kirjoa ohjaamaan. Siellä me olemme päässeet esimerkiksi tuottamaan standardin laajennuksen. Meillä on siellä ohjaukseen Common Information Modelin laajennus, jonka avulla ohjausta voidaan toteuttaa standardoidun teknisen rajapinnan ylitse. Samaan aikaan me olemme tuottaneet semanttisen mallin, jonka avulla sähkömarkkinatoimijat voivat ohjata ja vaihtaa tietoa näistä ohjauksista keskenään. Ministeri Vapaavuori mainitsi Pohjoismaisen DataHub-hankkeen. Siellä käsitellään myös niitä perustietoja, joita kysyntäjoustossa tarvitaan. Osaltaan se työ, mitä me olemme SKEM-ohjelmassa tehneet, mahdollistaa sen, että DataHub-kehityksessä voidaan ottaa huomioon ne perustiedot, mitkä tarvitaan, jotta ohjauksista voitaisiin sähkömarkkinatoimijoiden välillä sopia. Jotta tätä on voitu tarkastella, olemme käyttäneet SKEM-ympäristön uniikkia ominaisuutta. Kaikki tulevaisuuden tekijät, kaikki tulevaisuuden arvoketjan toimijat ovat olleet yhtä aikaa saman katon alla. Me olemme pystyneet rakentamaan siis tilanteen, jossa meillä on tulevaisuuden sähköverkko, tulevaisuuden sähkömyyjä, tulevaisuuden älykäs kohde, tulevaisuuden älykkäät laitteet ja tulevaisuuden tiedonvaihto. Tätä olemme pilotoineet älykkäiden sähkömittarien osalta niin, että meillä on eri verkoissa, eri mittalaiteratkaisujen takana joustoa, jota olemme ohjanneet sähkömarkkinoiden ylitse sähkömyyjien toimesta, käyttäen vapaan markkinan rakenteita. Ja tällä tavalla me olemme tuoneet sen jouston aggregoitavaksi ja me olemme mahdollistaneet sen, että voidaan tunnistaa ne asiat, jotka ovat tärkeitä, että sähkömarkkinatoimijat voivat toimia ja samalla, että koko arvoketju toimii aina sieltä sähkömyyjän ja asiakkaan välisestä sopimisesta sinne, että se tekninen laiteohjaus toteutuu loppupäässä. Älykkäät sähkömittarit soveltuvat kysyntäjoustoon. Älykkäät päätelaitteet kotona laajentavat tätä repertuaaria vielä eteenpäin. Asiakkaat ovat valmiita osallistumaan, mutta he toivovat, että se tapahtuu automaattisesti. Drivereita ei välttämättä ole ainoastaan rahan puolella, vaan myöskin siinä, että asiakkaat haluavat osallistua paremman tulevaisuuden rakentamiseen. Tekninen toteutus on standardoitavissa ja sitä kautta on rakennettavissa alusta, jonka avulla sekä sähkömarkkinoiden tiedonvaihto että tekninen ohjaaminen voidaan toteuttaa tulevaisuudessa tehokkaasti. Tässä lyhyesti kysyntäjoustosta, ja meillä on täällä kysyntäjoustosta esittelyständi, jossa Joni Aalto on valmiina vastaamaan kiperiin kysymyksiin kysyntäjoustosta ja viemään meitä syvemmälle siihen, mitä tämä oikeastaan tarkoittaa. Kiitos, Jan. Mä opin vielä käyttämään tätä mikrofonia. Kiitos Jan Segerstam, pienet aplodit hänelle. Kuten siis kuulimme, kysyntäjousto on aivan avaintekijä tässä uudistuvassa sähkömarkkinassa. Joni Aalto, teillä on tällainen pilottihanke tuolla Oulussa. Minkälaisia kokemuksia olette saaneet siitä? Joo, eli tosiaan Jan Segerstam tuossa hienosti avasikin jo kysyntäjoustoa, ja sehän on tosiaan hyvin laaja käsite. Ja SKEMI-ohjelmassa ollaan tutkittu hyvin monen eri toimien näkökulmasta, minkälaisia potentiaalisia hyötyjä kysyntäjousto voisi tuoda eri toimijoille. Ja nyt tosiaan tällaista ihan käytännön kokemuksien keräämiseksi ollaan yhteistyössä Oulun Energian kanssa rakennettu Ouluun tämmöinen pilotti, jossa sekä sähkömyyjä, eli tässä tapauksessa Oulun Energia, että itse nämä pilottiasiakkaat pystyy vaikuttamaan näiden pilottikohteiden sähkön kulutukseen. Ja käytännössä miten tämä toteutettiin, niin me rakennettiin sekä sähkön myyjälle että pilottiasiakkaalle nämä toiminnallisuudet. Ja pilottikohteena meillä oli noin 20 kappaletta tämmöisiä kerrostalokohteita. Ja miten käytännössä nämä ohjaukset tehtiin, niin käytiin kohteessa olevia etäluettavia sähkömittareita ja niissä olevaa releohjausta. Ja ohjattiin käytännössä kohteiden kosteiden tilojen lattialämmityksiä.
Ja näiden kautta tavallaan päästiin tarkastelemaan sitä, että minkälaisia hyötyjä sähkön myyjä tai loppuasiakas tästä toiminnasta voisi saada. Niin, millaista tällaista älykkäiden sähkömittareiden hyödyntämistä kysyntäjoustossa voitaisiin edistää Suomessa? Joo, eli varsinkin Suomessa tällä hetkellä niin verkkoyhtiöt, tai ainakin osa verkkoyhtiöistä, niin hän tavallaan kehittää jo keinoja siihen, miten tätä olemassa olevaa etäluettavaa sähkömittari-infraa voisi käyttää kysyntäjouston hyödyntämiseen. Ja tavallaan tällä hetkellä regulaatio ei varsinaisesti tällaista niin kuin edellytä, tai suoranaisesti siihen myöskään kovin vahvasti kannusta. Eli tavallaan yksi keino, miten tätä hommaa voisi viedä eteenpäin, olisi se, että rakentaisi regulaatiota siihen suuntaan, että olisi vahvemmat kannustimet sähköverkkoyhtiöille kehittää tämä etäluettavan mittarikannan hyödyntämistä kysyntäjoustoon. Niin näin loppukuluttajana minua tietysti kiinnostaa se, että mitä minä voisin hyötyä näistä kysyntäjoustoista säätelemällä kylpyhuoneeni lattialämmitystä. Kyllä, se on aivan olennainen kysymys tietenkin. Ja nythän tosiaan tälläkin hetkellä sähkömyyjät jo kehittelee tämmöisiä sähkösopimuksia, joissa sähköhinta ei enää olekaan sama koko ajan, vaan se vaihtelee esimerkiksi kuukausittain sähkön markkinahinnan mukaan. Ja jatkossa todennäköisesti tullaan näkemään myös enemmän ja enemmän tällaisia tuotteita, joissa se sähköhinta vaihtelee jopa vuorokauden sisällä tuntitasolla. Ja nyt miten se loppukuluttaja sitä hyötyy, niin totta kai kun on mahdollisuus vaikuttaa siihen kulutukseen ja käyttää energiaa silloin, kun se on halpaa, niin tulee säästöjä. Tai jos mennään vielä vähän pidemmälle, niin toinen keino on tämä, että kuluttaja tarjoaisikin nämä ohjattavat kuormansa sähkömyyjän hyödynnettäväksi ja ohjattavaksi. Sähkömyyjä taas vastineeksi tästä tarjoaa loppukuluttajalle hyvityksiä esimerkiksi kuukausimaksussa. Oletatko, että tässä tulee kova kilpailu sähkömyyjien välille? No se on ehkä jopa toivottavaa, niin saadaan uusia tuotteita kehiin ja se energiahintakin ehkä hieman edullisemmaksi sitä kautta. Kiitoksia Joni Aalto ja pienet väliaplodit tähän. Kiitoksia, jatkakaa. Ja seuraavana teemana on taajuusperusteinen kuorman tunnistus ja ohjaus. Seppo Vehviläinen, Electrix Oy, mistä on kysymys? Mistä on kysymys? Eli tässä posterissa lähinnä nyt lähdetään pohtimaan tätä kuormien tunnistusta niin, että me voidaan tietää pienasiakkaalla, että mitä laitteita heillä on päällä. Ja nyt tuosta tuo kuva, minkä Toni laittoi näkyviin, niin lopputulema voisi olla tämän näköinen, että me tiedetään, että missä vaiheessa on käytetty mikroaaltouunia ja milloin on sauna päällä ja näin. Ja tämä antaa mahdollisuuden taas sitten siihen, että kun tulee häiriötilanne tai kuormia täytyy ohjata, niin automatiikka tietää, että mitä laitteita siellä on ohjattavissa pois ja kuinka iso se ohjauspotentiaali on olemassa kullakin asiakkaalla. Että Virtaselta löytyy 2 kilowattia ja Harakalta löytyy 5 kilowattia malliin. Lyhyesti sanottuna näin. Ja minkälaiset teidän kokemukset ovat olleet tästä SKEM-ohjelmasta tämän kehittelyn osalta? No sanotaan näin, että tämmöinen PKT-yritys, mitä me edustetaan, niin oikeastaan ainoa paikka, missä voidaan tehdä tämmöistä pitemmälle vietävää tekemistä ja tutkailua on ainoa paikka. Käytännössä on tämmöiset isot ohjelmat, joissa voidaan olla isompien toimijoiden kyljessä plus sitten hyödyntää tutkimuslaitoksia tähän tutkimukseen. Että aivan ehdoton. Kiitoksia Seppo Vehviläinen. Tuossa näkyy, että tässä esimerkkitaloudessa keitetään kahvia joka aamu. Parhaimmillaan 2 tuntia. Että te olette tehnyt pitkää päivää näköjään tässä projektissa. Kyllä, kyllä. Kahvinketju on aina lämpöisenä. Hyvä, pienet aplodit tähän väliin. Jatkakaa. Ja kolmas posteri tässä samassa yhteydessä liittyy kuorman mallinnukseen etäluettavilla sähkömittareilla. Mihin tällaisia kuormakäyriä tarvitaan, Antti Muton? No, tässä tutkimuksessa näkökulma on ollut lähinnä se, että näitä kulutuskäyriä käytettäisiin jakeluverkkojen laskennassa. Eli nyt kun me siirrytään älyverkkoihin, niin meidän pitää pystyä laskemaan verkkoja tarkasti, jotta me voidaan mitoittaa verkot oikein ja ennen kaikkea ohjata niitä verkkoja oikealla tavalla. Niin, jos mä oikein ymmärrän, niin tässä tapahtuu tällaista asiakkaiden ryhmittelyä. Mitä tämä käytännössä tarkoittaa?
Joo, tästä on lähdetty liikkeelle siitä, että nyt kun jokaisella asiakkaalla on nämä etäluettavat sähkömittarit, ja ne tunnettaan mitattua dataa näistä asiakkaiden käyttäytymisestä, niin tässä tutkimuksessa me on hyödynnetty tätä tietoa ja ryhmitelty nämä asiakkaat automaattisesti todellisen mitatun kulutuksen perusteella samalla tavalla käyttäytyviin ryhmiin. Ja näille ryhmille on sitten laskettu kullekin ryhmälle oma kuorituskäyrä, ja tätä kuorituskäyrää sitten voidaan käyttää verkostolaskennassa. No, minkälaisia kokemuksia tästä ennustettavuudesta teille on tässä kertynyt? Voidaanko esimerkiksi minun kahvinkeittooni ennustaa kuinkakin tarkasti? Ei ihan niin tarkkaa, että kahvinkeittoa saataisiin mallinnettua, mutta saadaan semmoinen keskimääräinen kulutus esimerkiksi, että mikä sinulla on keskimääräinen kulutus tiettynä päivänä, vaikka maanantaina tammikuussa. Ja sama kysymys, eli mikä on Skemin rooli teidän kannaltanne tässä tutkimuksessa? No, Skemin rooli on ollut tietenkin rahoittajana, mutta Skem on ollut myös erittäin tärkeä kanava yhteistyöhön teollisuuden ja muiden kotimaisten tutkimuslaitosten kanssa. Tässä tutkimuksessa yhteistyötä on tehty erityisesti APP:n, Elenian, Kollistakunnan sähkön, VTT:n ja Itä-Suomen yliopiston kanssa. Ja sitten tietenkin tärkein mun mielestä, mikä hyöty Skemistä on ollut, että tämmöinen pitkä 5-vuotinen tutkimusohjelma on mahdollistanut tämmöisen pitkäjänteisen työskentelyn tämän aihepiirin parissa. Ja tämä puolestaan on hyvin harvinaista tämmöisessä nykyisessä hyvin pirstaloituneessa rahoituskentässä. No niin, kiitoksia tästä ja aplodit saa antaa jälleen. Tämän ensimmäisen kokonaisuuden 4. posteri liittyy älykkäisiin laitteisiin ja niiden ohjausrajapintoihin. Ei menisin sanoa rahapintoihin, mutta ehkä samasta asiasta on tavallaan kysymys. Kukas teistä, Risto-Matti Keskiketuri, haluaa vastata kysymykseen, että mikä tämä rahapinta on? Joo, eli me ollaan tosiaan tuotu tänne kotiautomaatiojärjestelmästä ylempään järjestelmään, eli sähköyhtiölle tietoa siitä, että mitä eri laitteet on tekemässä ja mahdollistettu, että niitä voidaan ohjata sieltä ylhäältä. Ja tällä lailla saatu mukava käyttöliittymä, jota on kiva käyttää, mutta joka mahdollistaa myös tämän kysyntäjoustotuotteiden tekemisen siihen päälle myöhemmin. Ja meidän rajapinnassa on vielä pääasia lähtökohta on ollut se, että se on mahdollisimman itse konfiguroitava, eli se kertoo tämän kotiautomaatiojärjestelmän rakenteen sinne ylös, jotta sitä ei tarvitse molempiin päihin konfiguroida erikseen. Tämä kuulostaa loppukäyttäjän kannalta tosi myönteiseltä, että ei tarvitse itse konfiguroida sitä. Tässä on myöskin tehty pilotti. Minkälaisia kokemuksia siitä on? Joo, asukkaita ei taida vielä olla ihan, mutta Kalasatamassa on pari asuinkerrostaloa tulossa, joihin on laitettu APP:n KNX-järjestelmä kotiautomaatioon ja sitten sieltä viedään Helsingin Energialle tietoa ja mahdollistetaan ohjaus Helsingin Energian käyttöliittymän kautta. Ja minkälaista standardeista nyt tässä yhteydessä puhutaan? Onko tämä teidän nyt ihan ikioma keksintö vai onko tätä jo muutkin käyttämässä? Joo, tämä standardi, johon tämä pohjautuu, niin se on vakiintunut AMR, eli automaattinen mittarin luenta, älymittareiden luentastandardi. Ja me ollaan sitä pikkusen standardin hengen ja laajennusohjeen mukaisesti laajennettu niin, että me pystytään sillä tuomaan tarkempi tieto näistä konfiguroitavissa kohteista. Mutta perusohjaus, mittaus, sun muut sanomat, niin ne on ihan standardin mukaisia.